Tulee jotain randomweita joogalaisia, me kuvataan niitä salaa. Ei enää ainakaan huomaa mitään. Mutta tuolla on meidän mestarisytyttäjä, raketisytyttäjä. No niin, nyt sieltä lähtee joku kova lähtö. Ui, että. Ui. Tämmöstä. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Vittu kamera saa. Ai kamera. Ai nyt lähtee. Nyt lähtee joku mikä menee taivaalle asti. Ja saattaa ehkä jopa räjähtääkin. Katsotaan. Oi vittu kun tää on epätarkka. No se nyt vähän tarkettaa. No. Nyt lähtee. Nyt kuumottaa kyllä. Mikä sieltä? Ui juma. Se meni taivaalle asti ja räjähti. No niin, nyt lähtee kova. Mä tiedän, että sieltä lähtee kova. Eikö se ole siellä Sinilippolita nyt taivaalle? Niin. Nyt tosiaan on vuosi 2018. Mä ajattelin silleen äsken, nyt se menee tuonne ihan ylös, että nyt lähtee, ei vittu edes. Nyt lähtee kyllä. Tuli oikeesti vasta alki, hei. Joo. Ai niin joo, ja tää on muuten samalla 20 tilaajan spesiaali tää. Et joo, me tosiaan ammutaan näitä raketteja sen takia. Noniin. Hienoja on. Tämmösiä pieniä valopalloja. Fireball! No loppuuko näkin nyt siihen? Joo. No seuraava. Noniin. Nyt lähtee. Perhonen. Tää on se mitä ollaan odotettu. Tätä on odotettu koko ilta. Tämä on teidän kunniaksi tilaajat. Teitä on jo 20 siellä katsomassa varmaan tätäkin videota. No niin. Tämä on teidän kunniaksi. Olkaa hyvät. No ei tullut vieläkään. Ei vielä. No, ei se. Odottakaa vielä vähän aikaa. Se ei kyllä enää kauan, kun pieniä teknisiä virheitä. Noniin, zoomataan vähän niin näkyy paremmin. Noniin. Nyt tää teille katsoo. Noin. Se oli nopea toimenpide. Jos joku jäi vielä huomaamatta, niin tässä tulee vielä toinen. Se oli teille. Kiitos kaikille. Tässä mä vaan mietin, miten mä pitää mennä.